Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jantta Loks ja tervetuloa uuteen videon pari. Tää videon aiheena on... Milloin on laulupäivät? Joo. Eli mä olen nyt asentanut itselleni laulupäivät. Milloin ne on? No, aloitellaan. Elikkäs mun laulupäivät on maanantai, tiistai, torstai, perjantai, lauantai. Joo. Maanantai, tiistai, torstai, perjantai, lauantai. Siinä on mun laulupäivät, milloin meikäläinen laulaa. Nehän tekee YouTubeen 1H-lauluvideoita. Joo. Näin on. Onks tänään muka tammikuun 16. päivän näköjäs on tullu M3 Let's Play -aloitusvideo? Joo. Näin on, mä olen ajatellut, jos maanantai, tiistai, torstai, perjantai, lauantai olis laulupäivät, lauletaan niin paljon kuin mä haluan ja joo. Joo. Tänne on laulupäivät meikäläisellä, milloin minä laulan. Paitsi, joo. Nyt tää poikkeus. Nämä laulu. Päivät koskee vaan 1H-lauluvideoihin, että milloin mä teen 1H-lauluvideon jakson, eli tunnin lauluvideo. Mutta sitten kun mulla on joku soolokeikkapäivä ja soolokeikka lähestyy, niin, ja mä haluan treenata ja mä haluan kuvata, niin silloin teidän poikkeuksellisesti niin joka päivä tulee sitten lauluvideo. Koska mä treenaan yleensäkin joka päiväni. Ja joo. Näin on. Tännestä sitten. Joo. Joo. Toivottavasti tämä laulupäivät onnistuu siis yhdelle 1H:lle. Joo. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro. Joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.